halusimme inspiroida sosiaalityöntekijöitä ja teimme videoita nuorille tarkoitetuista sähköisistä palveluista. Kutsuimme Osallisuuden aika ry:n Ainon, Riinan, Lindan ja Melissan katsomaan videot. Porukka kokoontui television ääreen aurinkoisena toukokuun päivänä ja suklaakakun jälkeen päästiin asiaan. Ai moi! Moi! No me ajateltiin niin, että kaikki muut on siellä. Kaikki meidän asiakkaat on siellä. Me itse ollaan vapaa-ajalla siellä. Niin täytyyhän myös niin kuin lastensuojelun toimijana olla verkossa. Se on tärkeääkin, että se olisi niin kuin luonteva työkalu se sosiaalinen media. Tai silleen, että totta kai sitä paikkaa haetaan, mutta se olisi myös tosi tärkeää sosiaalityön toimimisen kannalta mun mielestä nykyaikana, että se oikeasti olisi se luonteva työkalu. Jokaisessa somepalvelussa viestitään omalla tavallaan. Instagramissa tavoitellaan nuorten huomiota ja Facebookissa viestitään tekstipainotteisemmin laajemmalle yleisölle. Snapchatissa korostuu puolestaan hassuttelu. Niin on aika vaikea saada käytännössä niin sinänsä toimimaan silleen, että se olisi niinku nuorille houkutteleva, mutta niin sitten taas toisaalta nuorille kaikkein niinku luontevin keino on kommunikoida Snapchatin kautta. Jos vaikka Snapchatin kauttakin uskaltaisi lähettää jonkun avunpyynnön tai jonkun hätähuudon, niin se olisi periaatteessa niinku sinänsä jotenkin maalaisjärjellä ajateltuna niinku silleen luontevampi tapa nuorille kommunikoida. Tiedä, kiinnostaisiko mua hirveästi mitä Helsingin kaupungin sosiaalityöt seuraa Snapissa ja katsoa niitä päivityksiä sieltä jotenkin. Se toinen puoli, että sitten tavallaan nähdään myöskin se sosiaalityöntekijä eri persoonana. Niin on. Että aina se, ainakin mulla itse tulee semmoinen toista helposti lähestyttävämpi. Mut siis toi just, että mun mielestä pitäisi ehkä niinku jostain laitoksista enemmän ehkä kuin minkään alassakin niinku on, että ei oikeastaan ole niinku on niissä sosiaalityöntekijöistä vaan niissä kuvia tai tavallaan, mutta se tavallaan mitä niiden nuorten kanssa oikeasti tehdään. Mutta se olisi kuitenkin aika hyvä, koska se olisi niinku nuorille itse vielä parempi tapa tutustua siihen, että mitä se sosiaalityöntekijä tekee, jos se näkee niinku jostain biosta tai jostain silleen, niinku kaikkea, mitä kaikkea niinku ne tekee ylipäätään, minkälaista se niiden työ on. Niin sitten ehkä myöskään niinku ne sosiaalityöntekijät ei olisi niin pelottavia sen jälkeen tai niin jotenkin vieras asia. Mutta silleen kun miettii, jos sä tiedät, että sä muutat kuukauden päästä johonkin laitokseen, ja sit sulla osataan sanoa, että hei, tässä on niiden instatili. Että sä voit käydä seuraa, mitä ne on vaikka tehnyt tai mitä siellä on. Toi voisi olla aika niin se voisi niinku tavallaan tiltopaa helpottaa, että okei, tämän näköisiä tyyppejä siellä on. Pikkasen semmoista niinku henkisvalmistelua. Okei, ai, ne on käynyt täälläkin ja tehnyt tommostakin. Ja okei, ne syökin pizzaa siellä välillä, että ne ei syö pelkkää niinku kuivaa kauravelviä ja muuta. Niin. Siellä ei ole kakauterit seinissä tai ikkunoissa ja niinku tommosia juttuja. Ja sitten sosiaalisessa mediassa tulee niitä muoti-ilmiöitä ja kaikkia noita niin nopeasti. Niin, se on ihan hyvä, että on some-agentteja tosi paljon, jotka olisi niinku panostamassa aina niinku siihen sometyöhön. No Sekasin chat syntyi Ylen missiohankkeessa 2017-16. Yle teki tämmöistä draamaa, Sekasin draamaa, johon liittyy iso somekamppis. Sen yhteydessä he miettivät, että miten asiat olisi, kun olisi kaikki hyvin hetken aikaa liittyen nuoria mielenterveyteen. Ensinnäkin just se, että toi chatti toimii niin kuin niinä aikoina, kun muut virastot ei toimi. Ja se oli mun mielestä aika hyvä. Tai just silleen, että nuoret niin kuin, silleen, että ilta-aikaan voi saada apua. Mun mielestä tosi hyvä idea. Mä mietin se, että jos tuolla on joku mitä 97 000 ihmistä ja 16 000 pääsee läpi, niin on se vähän silleen, että tulee vähän harmi niiden nuorten puolesta, jotka odottaa pitkään, koska silleen, että mitä sitten ne tekee, jotka niinku yrittää, on silleen, että okei, no nyt mä uskallan hakea apua, että nyt on semmoinen tilanne. Ja sitten ne odottaa tosi pitkään, ne ei saakaan, niin periaatteessa nuoren yhtälällä sekin on vähän niinku torjutuksi tulemisen tunne. Mä en tykkää tosta nimestä yhtään toi Sekasin, se on jotenkin, en mä siltäkin, että se vaan iskee mun silleen Sekasin silleen, niin kuin, että jotenkin sellainen hirveä leima on nimi tai jotenkin, en tiedä. Teemoissa on paljon ahdistusta, paljon masennusfiiliksiä, jonkunnäköistä kriisitilannetta siinä nuoren elämässä. Joka viides on itsetuhonen tavalla tai toisella, mutta nuori päättää, mistä puhutaan, mikä hänelle on tärkeää. Kuulosti jotenkin hyvältä se, että miten ne haluaa panostaa siihen, että ne, jotka kuuntelee nuorten ongelmia, niin just se, että mikä sen nuoren fiilis on sitten siitä kohtaamisesta, että ei tarvitse tietää kaikkea. No mun tuli se, että jos toi niinku, tai jos mä vaan mietin, jos nuoret on niinku venäjä tuntee, että pääsee tonne, että sitten jos tavallaan miettii, että joku netti kaatuu vaikka koko aika, tai sitten, että sä oot jossain kirjastossa vaikka, ja sit sulla on joku vartin aika, että miten se niinku
tai pääseksä sinne palveluusi? Me ohjataan toki nuoria itse ottamaan yhteyttä tai tarvittaessa tehdään sitten ihan lastensuojeluilmoituksia tai ollaan muuten yhteydessä sosiaalitoimeen tai muihin viranomaisiin. Ja valtavan useasti nuoret kokee sen pelottavana. Jotenkin ehkä tuli mieleen, että onko toi sitten anonyymi palvelu edes vai ei, koska miten ne voi tehdä, niin kuin miten ne voi tehdä lastensuojeluilmoituksia? Ja se, että jos tämä tiedä, mitä lastensuojelu on, niin sitten joku tulee tarjoamaan sulle tällaisessa anonyymissa palvelussa sitten lastensuojeluilmoituksen tekemistä, niin voi olla, että vähän semmoinen pari askelta. Ja sitten ei palvelua sitä. Näytön paikka on verkkosivu, jonne käyttäjä voi tallentaa koko elämänsä. Tässä tulee ainakin mulle montaa ajatusta. Mm. Et siis, periaatteessa toi jälkihuollon idea oli mun mielestä tosi hyvä, että jälkihuollossa just jos muuttaa opiskelemaan uuteen paikkakuntaan ja kaikkea, niin toi voisi olla hyvä vaihtoehto nuorelle ehdottomasti. Mutta sitten vähän tulee myös nyt kritiikkiä, että toi kuulostaa ihan tommoselta peruselämänhallintatyökalulta. Periaatteessa tommosia appejahan on jo ihan pilvimpimä. Mä oon itse ajatellut ja olen saanut palautettakin, että esimerkiksi tällaiset lastensuojelun jälkihuollon tilanteet, missä nuori vaikka jo sijoituksessa ollessaan voi tehdä näkyväksi kaiken sen, että tätä mun kanssa on jo tehty, tässä mä meen nyt. Ja kun hän muuttaa omilleen itsenäiseen asumiseen, niin siellä on uusi paikkakunta, uudet työntekijät ja hän voi heille jakaa, että tässä on mun tulevaisuuden suunnitelmat. Mutta siis mun mielestä ehkä toi sovellus ei niinku just millään tavalla palvele sua minkään työnhaun niinku kanssa. Niin. Ehkä enemmän just kaikista niinku lastensuojelua, mielenterveys ja päihdetyö ja tämmöisissä niin. Niinku firmoissa, että niinku, et just jos vaihdet jotain työntekijää, niin sun ei tarvitse selittää sitä sun vittu samaa paskaa elämästoria, minkä sä oot selittänyt sille 50 muulle työntekijälle, vaan sä olis tullut sille, että tulee tosta. Niin se on turvattava, jos pitää aina uudelleen ja uudelleen kertoa, niin. Että sit jos olis se niinku dokumentti, minkä sä oot itse saanut, niinku, mihin sä oot itse saanut vaikuttaa. Tai minkä sä on se työntekijä lukenut, kun sä ois näet näkee. Niin, se olisi vielä parempi. Se olisi oikeasti niin kuin resurssien kannalta parempi, jos se työntekijä siellä olisi pystynyt lukemaan etukäteen. Mutta tuossa on sille vaan, sillä on omat tunnukset ja se näkee, niin mitä sä jaat silleen, että se katsoo ihan silleen AOK. Sitäkin oli mietitty sitten näköjään. Tosi hyvä kyllä. Lastensuojelussa mä ainakin näen, että se olisi hyvä nimenomaan osallisuuden työkaluna. Tosi hyvä. Se, miten eri käyttäjät kokee tärkeimmäksi jonkun tietyn työkalun, niin se vaihtelee todella paljon. Niin siis tuollehan voisi niinku periaatteessa laittaa kaikkia tehtäviä ja kaikkia muuta, että nuoren pitäisi tehdä, että se päivittää siis jotenkin, että se niinku, just, että jos laitoksissa just tehdään kaikkia tehtäviä, että pohditaan sitä elämää, niin sitten tuolta kautta voisi tehdä niitä ja palauttaa niille ohjaajille. Niin se pitäisi jotenkin olla silleen niinku nuorena jo tehty, tai se, että jos sä lähdet yhtäkkiä silleen, että mä alkaisin nyt tekemään tuollaista, niin mun mielestä varmaan pitäisi aika monet rapsat silleen. Se on niinku 10 opintopistettä, että täytä itse. Terveystiedon tunnilla, niin tavallaan kaikki teki sinne profiilia, alkaa siitä eteenpäin niin käyttää sitä, ja sitten se olisi niin kuin, jos terveydenhuollon tueksi, ei millään tavalla linkitettäisi mihinkään niin se voisi olla siisti, jos taisi niin kuin ylipäätään silleen, vaikka kouluissa jo yritettäisiin kannustaa, ettei vaan silleen, että vain ongelmanuoret ja vain ne, jotka tarvitsee apua, niin käyttää näitä, vaan se olisi niin kuin yleishyödyllinen työkalu kaikille. Asiakas voi esimerkiksi arvioida omaa terveystilannettaan laskureiden avulla, saada neuvontaa ja ohjausta verkossa, välittää itse tietoa ammattilaisille ja tavata etänä omaa työntekijänsä. Mä tykkään tästä ideasta. Tai siis mä oon joskus katsonut, Jenkeissähän on kaikki psykologeja ja kaikki, jotka pystyy niin virtuaalisesti tekemään noita käyttöjä ja kaikkea. Mun mielestä se on, niin kuin... siis toi kuulostaa se on loistava idea. Toi on tosi hyvä, että niin kuin on koottu kaikki apuperiaatteessa yhteen paikkaan. Että se on niin kuin just silleen selkeyttää oikeasti ihmisille sitä, että ne menee sen yhteen sivustoon ja sitten ne voi sieltä saada tosi monenlaista. No sitten just se sekä se, että, niinku, että netin välityksellä, mutta myöskin sit se, että on niitä pisteitä, missä voi käydä, jos ei ole sitä omaa konetta esimerkiksi. Ja tämän kuvapuhelinpalvelun tarkoituksena on, että tätä käytetään monikanavaisena palveluna. Eli asiakassuunnitelmaan esimerkiksi kirjataan, että osa tapaamisista asiakkaan kanssa käydään tämän kuvapuhelinpalvelun kautta. Ja sitten musta tosi hienoa siis niinku idea on se, että pystyisi kaikki lääkärikäyntöjä kaikkea hoitaa niinku vaikka kotoa käsi jonkun, just jonkun videopuhelun kautta, koska siis sehän on paljon helpompaa kuin mennä sinne, jos on joku vaan konsultaatio, niin sä pystyt vaan hoitaa sen siinä. Tai ihan samalla jonkun sossun kanssa pitää jonkun palaverin tai jonkun käsipiä. Mä just mietin sitä, että tavallaan jos olisi niinku sosiaalityöntekijän kanssa joku palveri, että muuten se joutuisi niinku tulemaan, kun siellä menee niin siirtymiin suurin osa ajasta, ja sit se on hirveä niinku semmoista aikataulusta. Että sitten tavallaan, että jos se olisi niinku siinä isossa projektorissa, siellä olisi tyypit mukana, sitten olisi se sosiaalityöntekijä ja sitten se voisi niinku
tavallaan tehostaa sitä sen työaikaa vielä sillä, että sillä on palveri ja sitten niin sit, kun se loppuu, niin sitten se vaan klikkaa seuraava auki suunnilleen. Kyllä sillä on, niin kuin, ei sillä ole mitään väliä mun mielestä, että onko se videopuhelu vai istuuko se siinä sinänsä. Koska ihan samalla en mä pysty aisteis sen, niin sen fiiliksen. No varsinkin kun se on se kuva, semmoinen live-kuva, eri asia, jos olisi pelkkä ääni. Mutta sitten taas toisaalta kyllä mä pitäisin niin kuin hyvänä, että esimerkiksi täällä missä pystyy, niin silleen, että olisi kuitenkin se vaihtoehto toteuttaa vielä perinteisellä tavalla sosiaalityötä, mutta kyllä toi niin kuin, varsinkin siellä Lapissa varmasti oikeasti niin kuin, on tosi hyvä. Niin, mä tein ehkä mun mielestä Helsingissä siis just sillä kannalta, että vaikka pystyisi, tai niin kuin ylipäätänsä pääkaupungissa, että pystyisi lisää niitä käyntejä, just kun on niin vähän kuitenkin aikaa sosiaalityöntekijän kanssa, niin pystyisi niin kuin kahdestaan keskustelemaan kanssa. Että se vähäinen oppisi tuntea sua niin kuin ihmisenä, eikä vaan niiden niin kuin papereiden mukaan. Meillä täällä Pelastakaa lapsissa, niin meillä on tällainen nettivihjepalvelu ja ollaan toimittu jo 15 vuotta. Mulla vaan tulee just se, että jos on toiminut 15 vuotta ja mä ainakin kuulen siitä nyt ekaa kertaa. Ja on jotenkin surullista, että näin mahtava palvelu on näin pimeän jostain. Mm-hmm. Niin. Mulla on ainakin ihan, mä olen ikinä kuullut vastaamasta. Samanlaiset uhat toki on niin kuin sit tuolla digitaalisessa ympäristössä. Jotain semmoisia tiettyjä erityisyyksiä on, niin kuin esimerkiksi tässä me ollaan törmätty tämmöiseen seksuaalisilla kuvilla kiristämiseen esimerkiksi tai uhkailuun. Siinä vaiheessa, kun sä näet, että hei, tästä lähtee nyt niin kuin leviä tämmöinen kuva, mikä ei ole tarkoitettu kuin tälle yhdelle ihmiselle, ja nyt se käyttää mua hyväksi sen kanssa, tai sitten on joku aikuisen ihmisen kanssa ollut joku suhde, ja se rupeaa käyttää sen hyväksi, niin tämä on mun mielestä hyvä tapa niin kuin sit niin kuin anonyymisti pyytää apua. Mm. Jos aikuinen ihminen vaikka käy jossain pornosivustoilla, niin eihän se kehtaa, jos se löytää sieltä lapsipornoa, niin ei se tule ensimmäisen mieli soittaa poliisille, koska sua voidaan saamaan se pelkää, että sua syytetään siitä niin kuin lapsipornon kattamisesta. Niin tää on just tämmöinen tilanne, missä voit anonyymisti raportoida siitä, että hei, netissä on tämmöistä materiaalia, se voidaan mennä yrittää poistaa ja saa ne tekijät kiinni. Niin tämmöinen olisi niin kuin hyvä tapa sit mennä anonyymisti sanoa, että aina keskitytään siihen, että älä tee näin, mutta ei keskitytä siihen, että mitä siitä tehdä. Mikä mä näen niin kuin tärkeänä, että pystyttäisiin opettamaan meidän asiakaslapsille turvataitoja myöskin. Se, että tämäkin voisi olla sellainen, niin kuin, mikä olisi ylipäätään koko sille ikäluokalle tarkoitettu niin kuin, asia, mistä olisi niin kuin, hyvä oikeasti kaikkien tietää, eikä vain niitä, jotka on erityisen sosiaalihuollon piirissä jostain syystä. Koska kaikkihan on tästä. Niin. Tämä koskettaa aina kaikkia nuoria niin kuin, digitalisaation aikana, kaikkia lapsia. Tämäkin on sellainen asia, mikä voitaisiin tuoda jossain vaiheessa ilmi niille nuorille, että hei, jos te näette tämmöistä, niin siitä olisi hyvä ilmoittaa. Mm-hmm. Eikä silleen, niin kuin, että sitten se taas monen vuoden päästä, että sillä aina me joskus silloin en kyllä tiennyt, että se on vaikka laitonta. Mm. Tai siis niin tämmöistä. Ja mun mielestä ihan aikuun sinne. Se on terveyskielen tunne samalla tavalla kuin just silleen, että on niin kuin, että jos sun kaverit on päin niin, mutta niin, niin, jos sä näet, että näin tehdään niin kuin lapselle netissä, niin se ei ole ok. Niin. Jyväskylän aikuissosiaalityössä alettiin reilu vuosi sitten kohdata asiakkaita aivan uudella tavalla. Yhdessä SOSKU-hankkeen kanssa pilotoitu chat-palvelu on auki joka arkipäivä 4 tuntia ja päivystykseen osallistuvat kaikki työntekijät. Keskusteluissa näkyy koko elämänkirjo. Niin ja sitten mun mielestä ehkä niinku viesti noissa niinku chattaamisessa huutin se, että sä voit hetken aikaa miettiä, että miten sä niinku sanot. Niin. Että sieltä ei tule vaan semmoista, niinku, aina kun sä puhut niinku periaatteessa tälleen niinku kasvatusta, niin sit sä voit sanoa semmoista, mitä sä oot tarkoittaa, mutta kun sä viestittelet, niin sä voit oikeasti niinku periaatteessa. Voi käyttää vähän enemmän aikaa, niin. Eikä ole sillä, että apua, että 10 minuuttia aikaa sanoa se, mitä niin. Mä haluan sanoa, ja sit se on siinä apua, jos mä sanon jotain väärin, vaan niinku viestissä voi oikeasti rauhassa miettiä, mitä sanoa. Ja jotenkin sitten chatissa ehkä pystytään kohtaamaan ihminen pikkusen sille arkikielisemmin, että ei tarvitse käyttää sitä kapulakieltä. Eihän se kasvatusta todellakaan pitäisi olla kapulakieltä, koska et sä ymmärrä mitä sitten. Et, ei sen pitäisi mennä niin, että sä tarvitset sellaisen sanakirjan, että sä pystyt tulkitsemaan sitä keskustelua. Mutta sitten se olisi hyvä sitten niin kuin periaatteessa se, että tulee uusi tommoinen metodi, niin kuin just verkkososiaalityö, niin sitten sekin voi taas kehittää sit sitä kasvatusten tehtävää sosiaalityötä. Ja sitten nimenä myöskin normaali.fi on mulla ainakin sellainen no. Niin, onko ne normaaleja vai eikö mä ole? Niin, kipuilee sitä, että onko ne normaaleja vai ei, niin sitten niin, mä en tiedä, että onko toi... normaali tai sit sä oot sekoisin. Niin. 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 Että miten nuoret suhtautuu siihen normaali.fi. Toiset voisi olla ihan silleen, että jes, että tätä nettisivua mä oon aina etsinyt, toiset voisi olla silleen, että oh, don't go. Tarkoituksena onkin kartoittaa tilannetta, antaa neuvoja ja ohjata eteenpäin. Niin, ja sitten ehkä miettii sille, että jossain tilanteessa saattaa riittääkin se periaatteessa pelkkä niin kuin chattaaminen.